Tervetuloa mukaan. Päivä oli vaikea päivä elämässäni, kun jouduin tekemään rikosilmoituksen. Päivä meni ja sitten niin, tuli jo väsymyskin siinä välillä. Tuntui, ettei jaksa enää mitään. Mutta näitä sattuu aina joskus. Naapuri on edelleen sairaalassa. Mitä Tiitulla nyt asiaa oota? Mutta älä viitsi, Aatu, lähetä. Se ei johda nyt, mikä se sinun rääjäsi. Tuliko se sekoittamaan sun puuhat? Mutta toivotaan, että tää jotain hedelmää kantaa kumminkin. Oli se hyvä tai huonoa. Oli kylmä päivä ajella tuolla pitkin meren rantaa, että ei ollut lämmin missään nimessä. Mutta piti vaan ajaa siellä. Ikäviä juttuja tommoset, kun jätetään heittelee vanhus. Tästä pitäisi tehdä julkinen, että 85-vuotinen jätetään tuonne paleltumaan ja nyt saa sitä hedelmää kantaa tuolla sairaalassa happipiuhoissa. Ei kiva homma missään nimessä. Saa nähdä sitten, mihin johtaa tuo poliisikuulus tai rikosilmoitus.
toivottavasti se johtaa johonkin. Joku täytyy vastuuseen löytyä, ja kaikista suurin syyllinenhän on Arkadian mäellä. Ne on syyllisiä. Ei taksikuskit, vaan nämä Arkadian mäen porukkani. Se on syyllinen. Pest, tervetuloa mukaan. Mutta jos se siitä joku päivä joku vastuuseen joutuisi, ja nythän kun taksiuudistus tulee, niin se on vielä vaikeampaa. Sitten se huononee vielä, kun edelleen poletaan niitä hintoja alas. No, naapuri on huonossa hapeessa tuolla sairaalassa, kun taksi ei tullut. Vaikka soitettiin kuinka monta kertaa sinne Kela-taksiin. Ja sitä ei tullut, ei ole tullut tänä päivänäkään vielä sitä taksia. Ja tästä on 2 viikkoa aikaa. Ja 85-vuotinen ihminen niin jäässä kuin kalikka, kun pääsi kotiin. Että ei tässä sen kummempaa ole tapahtunut tänään. Kävin tekemässä rikosilmoituksen siitä. Ja se on nyt siinä mielessä hoidossa. Ikäviä hommia tämmöstä. Ei mähän mitään. Joskus vaan sattuu tämmösiä. Ei ton ikäinen ihminen niin osaa itse puoliaan pitää enää. Tää on nyt jonkun muun pidettävä ja mulle sanottiin, että tää ei kuulu sulle. Minä, että kelle se kuuluu. Kyllä se lähti nyt tänään, että ei siinä mitään. Jos se, joo, kun sanottiin, että se ei kuulu sulle. Näette, kelle se kuuluu? Kun se ei kuulu sulle, eikä sitten mulle, niin kelle? Sanokaa. Mutta ei sitten siihen vastausta tullut. Minkälaista, että... Se on kuule velvollisuus, kyllä. Lähimmästä ei jätetä pulaa. Ikäviä hommia kumminkin, mutta niille ei voi nyt mitään, että ne on tapahtunut, mikä on tapahtunut ja nyt taistellaan niitä vastaan ja nyt saisi kyllä tuo vanhuksen sairaalan maksut maksaa kyllä jostain piikistä. Tämä ei ole oikein. Joo, kyllä se on aivan pesty kaikki peruskoulussa jo, että ei tarvii mistään lähimmäistä huolehtia 4 tunnin aikana julkiset, siis
suhkot vilkas liikenteessä tien varrella ihminen istuu. Ei kukaan tule kysymään etestä, onko sulla hätä, mitä tarvitko apua. Niin se on kyllä niin aivan väärin. Ei noin voi tehdä. Meillä ainakin niin opetettiin aina, että naapuria autetaan ja tehdään kaikki yhdessä, mutta ei tänä päivänä enää. Tupsu, tervetuloa mukaan. Ei nyt tuu ilmoituksia joo. Joo, tässä kerroin just, että tänään kävin tekemässä rikosilmoituksen siitä heitteille jätöstä ja poliisi oli aivan samaa mieltä, että se on heitteille jättö ihan. Et nyt selvitellään, että onko tahallinen vai tahaton, vaan mikä on, mutta joka tapauksessa niin heitteille jättö. Ja Tapsa, tervetuloa mukaan. Mä laitan tuossa yhden jutun näkyville. Siinä on yhden immeisen tekemä luomus. Ihan hieno. Eka kertaa teki. Jännittihän sitä paljon tuon tekeminen, mutta hyvin onnistui. Kiitos Tapsa viestistä. Vastasin kyllä siihen. Joo, tämmösiä. Tämä päivä oli kyllä, että aamulla läksin ensin koirat sitten suoraan siitä niin tuonne poliisilaitokselle ja sitten niin siitä vielä kaiken lisäksi niin tuonne maailmaa seikkailemaan ja neljännellä tunnilla olin kotona, että aika pitkä päivä tuli tänne hypeellä sinne tänne ja tuonne.
ja kilometriä kertyi uskomattoman paljon. Pisin tuolla mopolla ajettu päivä oli tänään, mutta hyvin on kestänyt virta. Ei ollut mihinkään, ei tippunut ja varmaan tuli, kuinka paljon mulla tulikaan matkaa. Aika paljon. Kiva, kun tuutte mukaan aina tänne ihmettelemään, mitä kaikkea sattuu. Päivällähän tuli kaksi pitkää riimiä. Toinen oli kyllä pitkä, se viimeinen. Kun ajelin tuolla pitkin mäitä ja toria. Mutta arvatkaas, mitä minä ostin. Tänään. Minä kävin jossain kaupassa ja ostin jotain. Joo, no ne on tallessa kumminkin, että ne on katseltavissa sitten myöhemminkin. Se oli vähän tänään semmoinen keissi, mitä ajelin, että oli vähän pakollisia ajoja. En ostanut kokkelipiimää. Aivan jotain muuta ostin. En ostanut mustaa makkaraa. Se ei ole syötävää, mitä ostin. Kyllä askarteluun liittyvää oli. Mökin akka, tervetuloa, mutta ei ollut kokkelipiimä. Ei ollut liimapistollien pötkylöitä. Mulla on niitä pötkylöitä, kuule. Tämä. En ostanut lasejakkaa. En käynyt semmoisessa paikassa, että olisi saanut. Eikä ollut lankaakaan. Kyllä mä aika väsynyt tämän päivän jälkeen on, mutta eiköhän se tästä mene kuule vielä. Siellä oli muuten hieno ilma, mutta jumalattoman kylmä tuuli. Se on, tuuli oli valtava. Mutta olen siitä mielestä onnellinen, että sain tehtyä tuon rikosilmoituksen. Se oli kyllä tärkeä.
AAJ, tervetuloa mukaan. Ai sä nukahit. En ostana housuja. Mitähän minä ostin? En sian korviikaan ostanut nyt. En hallitunkkia löytänyt siitä kaupasta. Harmi. En ostanut kartonkiakaan. Hipelöin kyllä, mutta niin se jäi ostamatta kartonkia. Oli hienovärisiä kartonkia, ei vaan kartonkipuumi iskenyt nyt minua. En hilettussiakaan ostanut. En ruusua ostanut materiaalia, mutta myöskin ruusuihin kuuluu se materiaali. Ja mitä se mahtaa olla? Ei ollut silkkinauhaa. Nauha on oikein puoli pistettä. Ei ollut helmiä. Ei ollut paperinauhaakaan. Nauhasta pisteen puoli pistettä. Ei ollut yhtään vihreitä nauhaa. Mulla on sitä kolme kerää siihen varsiin. Kaksi vihreitä ja yksi on ruskea. Ei ollut kuminauhaakaan. Möki akkakin iltaa. Tervetuloa mukaan. Niin, tuossa on yhden riimiläisen tekemän lasi. Minusta se on hieno. On hieno lasi. Eka kertaa teki, niin se on tosi hyvin tehty. Siitä se lähtee. Kyllä tupsukin osaa sitä, kun minä neuvon. Ihan samalla lailla.
Ei ollut lettinauhaa. Nauha on oikein, mutta mitä nauhaa se oli sitten? Ei ollut kengän nauhoja. Mulla on joku yhdet kengät, mihin nauhoja tarvii. Ne on ihan hyvät. Harvoin tulee kenkiä pistetty jalkaan. Ei ollut kanttinauhaa. Ei ole tilinauhaa. Ei ole poppana nauha. Voi voi. Kaikki nauhat on kohta lueteltu, mutta ei oikeeta vastausta ole tullut. Ei ole hammaslankaa. Niin, yksi. Juttu on jäänyt luettelematta, vaikka kaikkea muuta on tullut. Satiinin nauha, kyllä. Siitä mökiakallinen pisteet. Hienoa mökiakka. Sai todellakin pisteet. Mutta arvatkaas mitä mä siitä teen. Se onkin jo toinen juttu. No ruusu tehdään yleensä satiininauhasta. Joo, mutta se oli vaan väärä sana. Jee, jee.
mitähän minä siitä satiininauhasta teen? En tee rosetteja. Enkä tee hattuukaan. Ai täällä kuuluu kissan kehräys, niin kuin ei pysty kuulumaan, kun ei mulla ole etes puhelinkin on tuolla jossain missä liennön. Ei ainakaan tässä pöydällä ole. En tee korttia. En mä tiedä mikä sitten kehrääminen täältä kuuluu, kun ei täällä ole. Puhelinkin on jossain missä lienee. No se voi olla entinen kissari. Mitähän se mahtaisi olla, mitä minä teen siitä satinin nauhasta. Ei tuu hiuspantoja. Tuossa on kirjaimet. Minkä väristä? No sitten arvotellaan seuraavaksi, mitä väriä minä ostin. Ja voihan sitä arvotella tässä rinnallakin, mitä väriä tuli ostettua. Ei tuu nutturapantoja. Ei ole enää puhdistimme. Ei ole mikään pidike. Ei ole hiuspantoja kattoo siitä. No noista nauhoista ei tuu nukenpaitaa, mutta nukelle tulee paita, kyllä. Mutta mitä tulee noista rauhoista? Lapsi sai pisteet siitä. Mä näytän sitten, kunhan se on valmis. Joo, se kissa kehrää. Mä en tiedä, mikä hiton kissa täällä kehrää. Apua. Ei täällä mitään ole sellaista. Otetaan nämä
loputkin tästä pois. Katsotaan loppuuko se kehrääminen missään vaiheessa. No niin, loppuko kehrääminen? Ei se näytä oleva kissa kehrää. Se saattaa murista vähän, mutta haitannaako tuo mitta? Joko se loppu se kehrääminen? No, oliko se sitten tuo tabletti, joka kehräsi? Se voi olla. Mutta mitähän minä teen sitä? Niin, no se aika näyttää, kuule. Joo, se on semmoinen eräänlainen niin sanottu tuo, katsotaan mikä se tulee. Se on kuule 2 senttistä. Aika kapeeta nauhaa kumminkin. Olisin ottanut 1,5 senttistä, mutta ei löydy. Ei oo edes sun nauhat. Kotro, tervetuloa. Joo, no sitä lunssaa on. Ja nythän on siitä pölykaus alkanut. Ei tuu nuken peitto. Ai, missä se oli rehveellä? Minunko pitää antaa vihje. No, nukke oli kyllä ihan oikee. Siitä annetaan piste, mutta sitten loppu onkin jo epäselvää. No, se voi olla. Sitä tulee iän myötä kuule niin vähän riittiseksi. Ei tuo nuken pipo. Mikähän se olisi? Nuken joku. No, tuskin, no saattaa tulla pöksytkin, mutta ei nuke pussikaan.
No ei, niissä satiininauhoista tule kyllä paitaa. Ei ole tietäjä iän ikuinen täällä, että se lataisi heti paikallani vastaus. Ei pamppua tule siitä. Eikä puurolautasta. Mökin akalla ja tupsulla ja kellä kaikilla on sellainen. Eikä pallomere, merta kattuu. Miehet harvemmin sellaista pitää, mutta naiset kylläkin. Ei ole nukenpinni. No, kyllä mä päähineenkin teen, siitä voin antaa piste. Joku toinenkin tuolla sanoi, niin annetaan niin nyt päähineellekin piste. Ei ole kuule niitä. Annetaanko vielä yksi kirjain siihen sekoittamaan oikein? No, saattaa tulla polvisukatkin, mutta ei satiininauhasta. Paljonkohan se olisi? Nyt täytyy miettiä, en kehtaa lähteä mittaamaan sitä, mutta minä katson, jos minä löydän mittanauhan, niin suunnilleen voisin arvioida. Olisiko 12 senttiä? Noin 12 senttiä. Aika pieni nukke kumminkin. No pusero oli tuolla jo aikaisemmin.
Kyllä puserokin tulee sille. Ei ole polvihousto. Nyt terästykää. Ei ole bikinit. Sellainen on tavallaan niin aika monella maakunnallakin. Ei ole pikkuhousto. Mä muistan kerran, kun olin myyntinäyttelyssä tuolla ja sitten joku keksi, että hän katsoi, että onko Barbilla housut. Niin sanoi, että tämä on törkeää, että housut on meidän Barbie. No minä rupesin tekemään niille housut, että niillä oli jokaisella sitten kumminkin alushousut jalassa. Mitähän minä teen sitä satiininauhasta, kun semmoset on maakunnillakin ja melkein vaikka minkälaisilla jokaisella omassa. Eikö keksi? Minä annan vielä yhden kirjaimen. Oho. Minne se meni se kirja? No ei voi olla totta. Ei ole pelko kerran. Katsotaan, saanko minä nyt sitä. Nyt se ei anna kirjainta. Ei. Minä en saa kirjainta lähettää. Voi hitto. Katsotaan täällä. Ei. Nyt en saa kirjoitettua. En saa kirjoittaa. K-kirjain. Ei ole puuterirasia. KA on ensimmäistä. Ei ole paskatikka. Ei ole kukka. Hoho, tervetuloa mukaan. Ja nyt on kumma, että en minä saa kirjoittaa edes. Ei ole kalosta. Ja uulla loppuu. Ei ole kasvi. Eikä kukka. Ei ole kalju. Ei ole kaalipuuka. Voi hyvänä aika. Mä en ymmärrä, minkä takia näin saa kirjoittaa mitään. Ei,
Mä en saa kerryttää nyt. Jostakin kumman syystä. Ei oo kaljakoppaa. Virhe tulee, että virhe yritä uudelleen. Mä en tiedä mikä virhe siinä on. Minä en tiedä missä olisi lukko. Ei täällä näy missään lukko. Ei ole kakku. Ei. Ei se anna kerryttää sana nyt. Kolme ensimmäistä kirjainta on. Minä en tää näkyykö teille nuo, mitä minä olen yrittänyt kirjoittaa. K-A-N. Mikä se on? Sain minä aikaisemmin kirjoitettua, mutta nyt en pysty kirjoittamaan. Onko todella vaikea? Pitääkö mun sanoa se? Ei oo kannu. Ei ole kannustimetka. Ei ole kaulakoruka. Eikä ole kangaskassika. Se on kansallispuku, pitää tehdä sille nukelle. Ainakin yrittää tehdä. Ei ihan yksi yhteen, ei sitä saa tehtyä, mutta suhkot. Jonkun näköinen. Tuleehan siitä. Pelkästään satiininauhasta, kun ei muuten. Miten sinä teet kansallispuun semmoiselle pienen pienelle nukelle? Siinä on kuule hommaa. Se on ihan, no sen näette sitten, kunhan se on valmis. Tänään kävin ostamassa kumminkin tarpeet ja tota, katsotaan sitten mitä siitä tulee. Huomenna aloitan sen kassaamisen ja siinä on hommaa, kun se on pikkunen vielä ja ei ihan ihan täydellisesti ei saa sitä tehtyä, mutta
mahdollisimman lähelle kumminkin. Raidallinen Hame, joo. Siinä on punaista, valkoista, sinistä, semmoista, mitä se on, semmoinen ruskehtava, ja siinä on monenlaista juttua, niin no siinä pakko kavetta, kun sauvavarat lähtee. Laitapa kuva kuule, niin laitetaan näkyville. Kaikkien tekemät työt, kun vaan laittaa tänne, niin minä laitan tuohon näytölle. Niistä on hienoja, ihan oikeasti. Mielikuvitus vaan töihin, niin saa vaikka mitä tehdä. Seuraavan kerran, kun minä menen tuonne, niin mun pitää ostaa maalia. No joo, laitati. Pannaan huomenna illan riimiin sitten näkyville se. Voi hyvä ihme, kohta on 3 päivän päästä niin maaliskuukin mennyt. Sitten alkaa huhtikuu. Huomenna en lähde minnekään. Ihan mökillä koirien kanssa. Lenkillä käyvä. Nyt se lupaisi sitä lämmintäkin. Saa nähdä sitten, mutta monipaikka tie on aivan jäinen vielä, että ei voi lähteä, joka lenkille lähteä. Siellä on aivan jäässä tietä. No joo, minun pitää lähteä kans niin tuonne vielä eräänlainen lenkki käymään tänä iltana ennen kuin pääsee nukkumaan. Ja voitais, tässä on tunti mennytkin, niin voitaisiin lopetella oikeastaan tämä ja sitten ihmetellään huomenna täällä. No joo, jopa 15 astetta lämmintä, niin se on aika paljon. Täällä on nytkin 5,5, 6 astetta lämmintä. Mutta tuuli oli tänään kylmä. Täällä oli mahdottoman kylmä tuuli. Ja kun merenrantaa ajelin tuolla, niin se oli erittäin kylmää. Meri on jäässä ja sitten osittain auki. Hyvää yötä kaikille ja sanotaan huomiseen moikat. Kiitoksia peukuttajille, kiitoksia keskustelijoille. Oli hyvä riimi. Eli hyvät ja levolliset unet kaikille. Kauniita unia kaikille, niin huomiseen moikat.